There Will Be Blood, Paul Thomas Andersonin elokuva tämmöisestä öljypohatasta 1900-luvun alussa. Tässäkin on ehkä vähän viitteellisesti tämä uskonto mukana, koska tässä on tämä tämmöinen kylä, mistä se öljyä löydetään, niin siellä on sitten tämmöinen saarnamies sitten Eli, joka on perustanut tämmöisen Church of Third Revelation, jota on tämmöistä karismaattista johtaja humpuukkii sitten siellä ja se sitten saa tota lietsoa jengi ihan hurmokseen, mutta sitten tässä tulee tämmöinen niinku uskonnon ja sitten tämän rahamiehen tämmöiset omat konfliktit elokuvan lopussa vähän tiivistyy sitten. Ja kai tämä jonkin sortin semmoinen allegoria ehkä jostain amerikkalaisesta meiningistä tuntuu olevan, että se on jotenkin tämä rahan ahneus ja sitten se uskonnon niin kuin osa siellä sitten ja onko, mikä tämä on niin kuin amerikkalaisessa yhteiskunnassa näiden suhde ja sen sellaista. Monillehan tämä on ihan elämää suurempi leffa tämä There Will Be Blood. Mä nyt ehkä ihan tämmöinen Paul Thomas Anderson, mikä semmoinen entusiasti on, mutta en mä sitä kiistä, etteikö tämä olisi tosi hyvin tehty leffa. Ja kyllä tässä on semmoista tiettyä tenhoa kyllä, mikä vetoaa muuhunkin, mutta uskonnollisen kulttihommian tällaisessa kaanonissa ehkä enemmän vähän tämmöinen kuriositeetti ja viitteellinen teos. Deadly Blessing on seuraavana, eli Wes Craven elokuva. Olen nähnyt parikin kertaa tämän leffan. Silloin kun näin ekaa kertaa, tykkäsin tästä oikeasti ihan sikana. Tässä on sellainen nuorien muijien porukka lähtee vähän landelle. Näitä nuoria muijia, siinä on esimerkiksi nuori Sharon Stone tässä leffassa yksi pääosista. Lähtee sitten tämmöiselle landelle ja menee mökkiin ja sitten siellä mökin laitamilla siellä mailla asustelee tämmöinen, ei se ollut Amish-porukka, ei ollut Amishit, se oli joku muu nimi, mutta ne oli käytännössä ihan niinku Amishia. Musta tuntuu, että leffan tekijät oli vaan keksinyt jonkun muun nimen, jotta nyt ei vaikka Amishit suuttuisi tai jotain muuta semmoista, mutta siellä on sitten sellaisia, niillä on vähän omituisia juttuja, ne niinku välillä tulee huutelemaan niille muijille jotain incubus, incubus, ja siellä on siihen Amish-kultin porukkaa, sitä johtajaa esittää Ernest Borgnine. Siellä on sitten Wes Cravenin vakioäijä ja Michael Berryman, muistetaan sitä yhtä Hills of Icein mutanttia esittäneenä, niin se on kans yksi semmoinen. Se on vähän semmoinen väkivaltaisen oloinen hullu siinä jengissä ja tälleen näin, niin se sitten siellä riahuu pitkin kyliä kanssa. No sitten siellä on vähän semmoinen juttu, että pari niistä Amishi nuorista äijistä, ne on ilmeisesti ihan kunnollisia tyyppejä, mutta ne on vähän sitten romanttisesti ja seksuaalisesti kiinnostunut tästä Sharon Stoneista ja sen kavereista. Ja vittu, tällainen pelihän ei vetele näille Ernest Borgnineille ja sun muille, että ei todellakaan muuten. Tällainen touhu mene läpi ja sittenhän nämä nuoret naiset onkin sitten siinä vaarassa. No mut sitten päästään vähän action-elokuvia jatketaan. Klassikko-osasto Conan Barbaria. Tämä nyt voi olla ehkä elokuva, mikä ei kaikille tule heti ekana mieleen, kun puhutaan uskonnollisista kulteista, mutta tässähän on se pahisten jengi, jota esittää James Earl Jones. Sillähän on tämmöinen käärmekultti. Se on semmoinen kulttipäällikkö siinä Tulsa Doom. Ja sitten sen kultin nimikin oli Temple of the Set. Ja siinähän on sitten justiinsa niitä käärmejuttuja on paljon. Siinä on vähän tietysti yliluonnollisia elementtejä, koska puhutaan vähän tämmöisestä fantasiatoiminta-elokuvasta. Että ei nyt ehkä ihan niin jalat juurtuneena tässä meidän planeetalla tai ajassa olla, mutta kyllä se kuitenkin semmoisia kulttimaisia sävyjä tämä Tulsa Doomin käärmekultti mun mielestä tässä täyttää. Että tosiaan, eihän se ole tämän leffan missään nimessä mun mielestä se pääpointti, se kultti, että kyllä tässä on niinku tämä Conanin matkaa se juttu, mikä on niinku tarinallisesti erittäin tärkeä. Eikä siihen kultin, miten ne nyt operoi ja mitä siellä on ne uskomukset sun muut, niin eihän se ole tässä leffassa oikeastaan hevon persettäkään väliä. Mutta Conan Barbari kuitenkin kyllä mun mielestä kuuluu kategoriaan. No sitten Westboro Baptist Church ja näitä homovastaisia Amerikan lahkosekopäitä, vähän tämmöinen mukaileva leffa Red State, missä kolme tämmöistä nuorta jätkää
vähän niin kuin ne kidnapataan tämmöisen kultin toimesta, mikä on ihan just yksi yhteen melkein Westboro Baptist Church. Michael Parkshan tässä on toi vähän niin kuin pääpahis, vetää ihan sikahyvän roolin semmoisena saarnamiehenä. Ja sitten tässä on myös John Goodman tulee elokuvan loppupuolella tähän mukaan. Tämä on aika jännä elokuva siitä, että tämä alkaa vähän niin kuin semmoisena thrillerinä. Sitten tämä niin kuin, muuttuu semmoiseksi niin kuin kauhuelokuvaksi, uskonnolliseksi kauhuksi. Sitten tämä muuttuu melkein vähän niin kuin action-elokuvaksi ja ihan lopussa tästä tulee vielä semmoisia elementtejä niin kuin poliittisesta thrilleristä. Ja mun mielestä Red Stateissa nämä kaikki jotenkin toimii tosi niin kuin sujuvasti keskenään ja tämä on musta oikeastaan aika hieno leffa. Hyvä irtiotto Kevin Smithiltä, joka oli siihen mennessä tehnyt vaan näitä hänen omia, oman tyylisiä komedioitaan. Harrison Ford-elokuva eli Witness ja tässä voidaan puhua, että Witnessissä tulee ehkä vähän semmoinen erilainen pointsi, mitä on mihinkään aiempaa mun mielestä elokuvaan tässä. Niin tässä uskonnollinen kultti näytetään mun mielestä jokseenkin positiivisessa valossa läpi leffan. Eli tässä on siis amisheista kyse ja nuori amishipoika, kun on äitinsä kanssa jossain matkalla kaupungissa, niin nuori amishipoika todistaa murhan miesten vessassa. Mutta ja kertoo siitä sitten poliisille ja sitten muuten Harrison Ford esittää semmoista kyttää, joka sitä haastattelee. Ja käykin sitten ilmi, että tämä poika on nähnyt, kun siis poliisi tappaa toisen poliisin ja nämä poliisit siellä, nämä on sieltä samasta kyttikseltä kuin Harrison Fordkin on duunissa. Niin. No Harrison Fordhan sitten tajuu, että ei tämä nyt, poliisithan nyt ei hirveän usein toisiaan ilmi anna tai näin, että siinä on vähän semmoinen oma koodinsa heillä siellä ja ilmeisesti jotain vähän shadyä touhuja vielä sen lisäksi, että ne jotkut isomman tason kihot oli jonkun huumelasti fyrkat vai ne huumeet, kun ne oli ottanut itselleen tai jotain tämmöistä. No mutta kuitenkin Harrison Ford sitten itsekin tajui, että silloin vähän tuli hännä alla, kun se johto saa kuulla, saa vihiä, että se on jäljellä, niin se sitten muuttaa sinne amishi-touhuihin vähän niin kuin suojellakseen näitä sitä poikaa, sitä todistajaa, ja tietysti se nyt hetkeksi menee itsekin sinne vähän tätä hiittiä pakoon. Sergio Martinon elokuva vuodelta 1972, All the Colors of the Dark, oliko tämä Tutti i colori del Buio. Mä oikeastaan yksi ehkä mun suosikki Kiallo-elokuvia, minkä tässä nyt katselin sitten hiljattain uudestaankin, ja tein itse asiassa siihen uskontotieteen kurssillekin tästä semmoisen pienen esseen aiheesta, kun siinä piti tehdä jostain elokuvasta ja siitä, miten se kuvaa. Esseestä tuli mun mielestä ehkä vähän keskinkertainen, kun mä tein sitä aika deadlinea vasten, jota siitä nyt ei ehkä adaptoida mitään videoesseitä tälle kanavalle välttämättä, mutta elokuvassa on kuitenkin iki-ihana Edvige Fenech on niin se on sitten kokenut keskenmenon ja sitten sen lisäksi se on näkee vähän tällaisia painajaisia siitä, että niin kuin seksuaalisesta väkivallasta. Elokuva pitää aika pitkään katsoja varpaillaan siitä, että mikä on todellisuutta ja mikä on traumaa, mikä on niin kuin unta ja mikä on jotain hallusinaatiota. Tässä on vähän semmoinen ehkä epäluotettavan kertojan konventio, mutta se toisaalta mun mielestä palvelee tosi hyvin tämmöistä traumatisoituneen mielen kuvausta, mikä tässä sitten on, ja siinä sitten Edvige Fenech on vähän silleen, että ei oikein mikään apu kelpaa, että George Hilton esittää sitten sen äijää siinä, ja sitten se äijä on töissä jossain lääkefirmassa tai jotain, ja se yrittää saada se vähän niin kuin tämmöisen länsimaisen lääketieteen piiriin sitten vähän hoitamaan näitä mielenterveysongelmia sitten, ja mutta ei Edvige Fenech nyt oikein sellaiseen halua sitten lähteä. Ja siinä sitten yksi semmoinen naapuri muuttaakin, semmoinen muija, jonka kanssa tämä ystävystyy. Hän siis asuu semmoisella seudulla, missä se ei tunne yhtään ketään missään. Niin tämä naapuri sitten kuuluukin osaksi tämmöistä uskonnollista kulttia, missä tehdään tämmöisiä uhrilahjoja ja sun muuta, ja se vie Edvige Fenechin sinne sitten yksi kerta katsomaan näitä rituaalipakkanaaleja sitten, ja sanoo, että älä kyseenalaista mitään, että ota vaan kaikki, mitä tulee niin kuin sellaisena, mitä oot. Ja siinä on sitten heti, kun uutena jäsenenä se sitten tulee paikalle, niin kultin johtajahan sen siinä sitten kättelyssä kaikkien edessä sitten raiskaa, ja mutta mä en oikein tiedä, tämä on raju leffa siinä mielessä, miten se ton kuvaa.
Mutta sitten kun tämä tapahtuma on ohi, niin paradoksaalisesti kyllä, tai näin, niin Ervige Fenech sitten haluaa kuitenkin liittyä tähän kulttiin. Ja siinä sitten kaikenlaista alkaa tapahtua sen jälkeen. Ehkä mennään liian vahvasti spoileriosastolle, jos tosta sitten jatketaan. Mutta Stallonen Cobra. Your disease, I'm the cure. Ja lain kova koura, vai mikä tää oli suomeksi? Tässähän nyt on sitten... On tämmönen uskonnollinen kultti, jotka tappaa Los Angelesissa porukkaa. Ne ryöstää toi jonkun kaupankin elokuvan alussa ja huutaa Cobralle, että I believe in the new world order, man. Ja sitten Cobra sanoo, your disease, I'm the cure. Mä sanon tämän saman läpä uudestaan niin minuutin sisään. Mut joo, se on niin hyvä vaan. Ja sitten ne pahikset, tää uskonnollinen kultti, ne kalisuttelee kirveitä semmoisessa tehdashallissa, että kling, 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 ja ne huutaa, että New World Order. Tästähän ei elokuvasta, tästä leikkauksesta, mikä me ollaan saatu nähdyksi, niin tässähän ei ole, ei niinku hevon vittuakaan järkeä siinä, miten tää kultti toimii, että mikä tää New World Order on, ja miten tää kirveiden kalisuttelu, ja random ihmisten murhaaminen, miten se liittyy mihinkään. No okei, mä tuun sen verran vastaan, että eihän välttämättä tosielämässäkään ne välttämättä yhtään sen tämän fiksumpia mytologioita sisällä. Mutta tähän kyllä vaikuttaa siis se, että Cobrastahan piti alun perin tulla se parituntinen leffa tai vajaa pari tuntia. Mutta Stallonehan halusi sitten, kun se halusi ilmeisesti Top Gunin kanssa kilpailla siellä lippuluukulla, niin sitten... Yli puoli tuntia siitä Cobran kestosta, mikä oli alun perin suunniteltu, niin vedettiin pois, jotta Cobra saisi enemmän noita slotteja sitten tuolla elokuvateattereissa. 89 tuli sitten elokuva Santa Sangre, Alejandro Hodorowskin elokuva. Tässähän nyt ei kultti ole niin kuin ihan superkeskiössä, mutta elokuvan alussa kuitenkin annetaan ymmärtää, että tämä päähenkilö Mutsi on tämmöisen... pelkästään naisia omaavan kultin, jotka ilmeisesti palvoo jotain Pyhän Marian verta tai jotain tämmöistä. Niillä on semmoinen oma temppeli, missä on semmoinen uima-allas täynnä semmoista vettä, mihin on sotkettu punaista maalia. Se on vähän niin kuin se Marian verta tai jotain tämmöistä. Ja siinä on sitten vieressä sirkusjuttu ja sitten se sirkuksen ja kultin tyypit, ne vähän niin kuin ristee siinä ja sitten näytetään tämän pojan tätä... kasvutarinaa. Tämä poikahan nyt on ihan alusta lähtien kasvanut ihan vitun kiaroon. Niin kuin, ja sitten se edesottamuksia vanhempana sitten. Aikuisena sitten katsotaan. Todella loistava kyllä tämmöinen taide-elokuva mun mielestä Santa Sangre, kun siitä puhutaan. Mutta ehkä tämä kulttiosuus tässä kohtaa enemmän tämmöinen vähän viitteellisempi juttu. En kyllä ehkä ihan Santa Sangrea nostaisi samalle levelille kuin Jodorowskin 70-luvun alun klassikoita. El Topoa ja Holy Mountainia, ne on jotenkin semmoisia vähän vimmaisempia elokuvia. Tässä on ehkä vähän semmoinen rauhallisempi ja semmoinen pohdiskelevampi tunnelma, mutta loistavat Simon Boswellin musiikit kuitenkin Santa Sangressa. Once Upon a Time in Hollywood, mikä siis kertoo aika paljon myös niin kuin Hollywoodin meiningistä vuonna 1968 ja siellä toimivista näyttelijöistä ja uusista tuulista ja tämmöinen vähän ehkä fiktiivinen näkemys sitten siitä maailmasta, mutta oikein semmoinen rakkauskirja sille aikakaudelle ja sen ajan Hollywoodille. Mutta tässä on sitten se kiinnostava pointti tämän illan kontekstia vasten on sitten se, että tässähän kuvataan se Charles Mansonin perhe, se kultti, joka sitten tosielämässä tappoi Sharon Tatein ja sitten Polanski jäi siitä sitten leskeksi ja näin poispäin. Tämä elokuva antaa siihen vähän semmoisen uudenlaisen näkökulman ja kyllä tässä Mansonin kultinkin kylillä siellä sitten ranchilla käydään vähän morjenstamassa ja Brad Pitt vetää yhtään ja ainakin turpaa siellä. Ja siinä on hyvää settiä. Tämä on mun ihan sanotaan viimeisen 10 vuoden aikana tehdyistä elokuvista Once Upon a Time in Hollywood on mun ihan suuria suosikkeja. Ihan 5/5 leffa mulle. Että tämä on semmoinen, tämä on myös, mulle tulee vähän, tämä on jotenkin, tässä on, mä jotenkin herkistyn tämän leffan parissa kanssa. Se saattaa kuulostaa oudolta, mutta ehkä siinä on joku siinä DiCaprio-hahmossa se kohtaus, kun se puhuu sen pikkutytön kanssa siellä Western TV-sarjan kuvauksessa. Se on semmoinen, mikä mulla vähän tippa tulee linssiin aina siinä, mutta
kiinnostavasti myös kuvattu siis tämä Manson-kulttihomma, mitä nyt tämän illan kontekstissa on ehkä järkevää sitten mainita siinä. Ja se jotenkin nousee mun mielestä se historia, se Manson-homma, jotenkin kivalla tavalla eloon siinä, miten tämä on kuvattu, vaikka se nyt ei varmaan välttämättä ole ihan kaikki asiat ihan todenperäisiä, mutta Mansoniahan ei niinku hahmona tässä kyllä näy tässä, kuin ihan vilaukselta vähän alkupuolella, mutta sitä sen perhettähän kuvataan sitten leffassa enemmän. Mutta oli miten oli, Once Upon a Time in Hollywoodille tosi iso suositus, 5 tähteä mun mielestä helposti. Puhutaan nyt hetki kuitenkin Suspiriasta. Tässä on tämmöinen niinku kulttihomma pikkasen kaiken taustalla, mutta se yksityiskohta, että millainen ja miten se operoi, niin se on ehkä sitten semmoinen, mikä voisi ehkä jättää katsojille vähän katsottavaksi, koska Suspiria on kuitenkin niin saatana hyvä leffa, 5/5 leffa, varmaan siistein leffateatterikokemus, mitä on nähnyt ikinä. On kun kävin katsomassa tuolla Kino Engeli kesäkinossa sateisena myöhäisillan näytöksenä ulkona. Rankkasateessa pressun alla Suspiria 4K, ihan sika hyvä ja musiikit soi. Nuori muija siis tässä menee tämmöiseen opistoon, oliko se balettia opiskelemaan sitten, ja sitten siellä on ihan vitun omituinen tunnelma. Se on tämmöinen, oliko se jenkki vai jenkki muija, ja sitten se on Berliinissä sitten siellä, ja se on ihan vitun omituinen meistä se balettiakatemia, missä ne on, ja erityisesti henkilökunta sitten siellä.